Tällä videolla me aukaistaan ihan mun lemppari Lorcana-tuote, eli siis tää tällainen Illuminaire Straw-boksi. Moikka kaikille! Minä oon Ruudukko ja tervetuloa mun uuden Lorcana-videon pariin. Uusi setti Azurite Sea julkaistiin ihan just äskettäin ja mun täytyy sanoa, että tää on varmaan yksi mun lemppari Lorcana-seteistä, mitä on vielä koskaan tullut. Tässä löytyy paljon Big Hero 6-hahmoja, Tiku ja Takun pelastuspartio sekä Lilo ja Stitch-hahmoja. Eli siis oikeesti kaikkea ihan super hauskaa ja kivaa. Tää video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Korttistopin kanssa. Korttistopilta löytyy laaja valikoima erilaisia Lorcana-tuotteita, muun muassa dekkibokseja, sleevejä, pelimattoja sekä starterdekkejä. Meikäläisen ihan lemppari Lorcana-tuote on kuitenkin aina tämä Illuminaire Straw-boksi, eli siis ITB. Vähän kun Pokemonissa on niitä Elite Trainer-bokseja, niin tää on hyvin samankaltainen boksi. Sisältää 8 boosteria, dividereita, noppia, lore counterin sekä tän storage-boksin. Eli siis tätä boksia, mikä tässä on, pystyy käyttämään tosi hyvin korttien säilyttämiseen, ja mä säilytänkin kaikkia mun Lorcana-pulkkia tällaisissa bokseissa. Mikäli mielit hankkia itsellesi Lorcanaa, joko tätä uutta settiä tai vähän vanhempaa, niin käy tsekkaamassa Korttistopin valikoima. Koodilla Ruudukko5 saat vielä 5% alennusta sun tilauksesta. Mä toivon, että mä saan tästä mahdollisimman paljon nyt Big Hero 6-hahmoja, jotta mä voin laittaa ne mun Big Hero 6-pakkaan. Pitäkää siis peukkuja. Tässä on nyt ihan ensimmäisen tää boksi. Tää on aika tällainen kiva korttien säilyttämiseen. Siis just sellaisten bulkkikorttien, millä ei ole niinku paikkaa kansiossa, mutta haluaa, että ne on samassa paikassa netisti. Ja siis ihan oikeesti, jos te olette Lilo ja Stitch-faneja, niin te ette halua missata settiä Azurite Sea, tai ainakaan tätä ITBtä, sillä tää lore counter on ehkä maailman söpöin. Siis Merirosvo Stitch. Ihan sairaan söpö. Tää tulee niin mulle käyttöön. Sitten täällä on ihan perusnoppia. Ja täällä on varmaankin dividerit. Löytyy Jim, Isma, Stitch, Tigeri, Baymax ja Herkules. Aika tyylikkäät. Mä tykkään kun näissä on näitä hahmoja. Nämä on oikeesti tosi hienot. Ja sitten täällä on tosiaan 12 boosteria. Katsotaan mitkä artit tässä on. Löytyy Stitchiä, Baymaxia sekä Ismaa. Aloitetaan näillä Baymaxeilla. Otetaan sitten Ismat ja viimeiseksi jätetään Stitchit. Toivottakaa mulle onnea, että me saadaan täältä nyt tosiaan joku Enchanted tai ainakin niitä Big Hero 6-kortteja. Möhköfanttia, Henki, Dale, Mr. Arrow, Jumbo Pop, Jasmine, Tuk Tuk, Pixie Dust, Jookai ja tää tulee mun dekkiin. Se on hieno kortti. Siis varmaan yksi mun lempparikorteista, mitä on koskaan niin kuin Lorcanas vielä ollut. Ja sit viimeisenä täällä on Simba. Ei se ollut vielä viimeinen. Mutta siis tää on aika hieno. Tää on legendaari. Toi keltainen kuvio tarkoittaa sitä, että tää on legendaarikortti. Ja tää on oikeesti aika hieno. Mitä mieltä? Tykkäättekö Leijona kuninkaasta? Onks tää hieno Simba-kortti? Mä ainakin tykkään paljon. Ja sitten täällä on vielä Gadget lopussa. Ja uusi palapeli. Seuraava Baymax boosteri. Tää on kyllä hyvä, kun nykyään kun rakentaa noita pakkoja, niin ei tule niin paljon hukkakortteja mitenkään, vaan siis tavallaan niin kun aika moni kortti tulee käyttöön joko mulle tai puolisolle. Möhköfantti, Genie. Onks tää ihan samanlainen pakka kuin tuo äsken? Eikö tästä ole täysin samat kortit? Mitä hittoa? Dale. No toi ei tullut sama enää, toi King Hubert. Aunt Cass. Mikä Copper? Eikö tää ole ihan myyrä suomeksi vaan? Hieno näkö Aladin, Mikki, Kaloun. Mä en ikinä oppinut hänen nimeään, hän on Wreck-It Ralphista. Siinä on Lokaatio, Rescue Rangersien, mikä toi on? Submarine. Siis toi Sukellusvene. Kiitos, että sanoit sen ääneen. Ja sitten on vielä The Walrus. Isman vuoro. Gazelle, The White Rose, Kakamora, Good Job, Hercules, Sour Bill, Mosquito Bite, Prepare Your Bot, Walrus taas, Cobra Bubbles, tuttu Lilosta ja Stitchistä, ja Judy Hopps. Ja viimeisenä Möhköfantteja tulee nyt kauheasti. Alistair Gray tulee mun pakkaan, Juju, Lead the Way, Simba, Jim Hawkins, Nick Wilde, Basil, onpa hauska kun sillä on toi vaalepuku päällä, tykkään,
Hiro tulee myös mun pakkaan. Diablo tulee mun noita pakkaan. Mama Udi, Kanga ja viimeisenä Hei Hei foilina. Mulla on hirveät traumat Hei Hei korteista, kun mun puoliso pelaa sellaista pakkaa, missä on ärsyttävä Hei Hei ja mä en tykkää siitä. Ja kaikki muutkin pelaa aina jotain ärsyttäviä Hei Heitä, niin mä en tykkää Hei Heistä. Alistair Gray, A Very Merry Unbirthday, Michael Darling, Rabbit, Kakamora, Outcast, Prince Naveen, Bellwether, Nick Wilde, siinä on Treasure Mountain, sitten on Mad Hatter ja viimeisenä Chip and Dale foilina. Toi on oikeesti mun mielestä ihan superhauska, että Tiku ja Takun pelastuspartio on tässä setissä. Se on niin sellainen unohdettu ja aliarvostettu sarja, niin tykkään paljon. Sitten on Stitchit jäljellä. Meillä on saatu vielä yhtään Stitch-korttia. Voisiko täältä nyt tulla ainakin yksi, koska mä haluaisin sinne mun pakkaan Stitchiä. Toodles. Mitä se lukee? Making Magic. Moana. Jim Hawkins, Nick Wilde, Dale, Donald Duck, Dr. Delbert Doppler. Olisiko siinä Wendy? Kyllä, Wendy on saanut tällaisen hauskan merirosvo-asun päälleen. Olivia ja Tuk Tuk. Galactic Communicator, Yaago, Aladdin, Naveen's Ukulele, Twinfire, Sail the Azurite Sea, Chip, Myrtle, joo. Venilope. Mikä siinä oli? Mystical Tree, eli siis ton Mama Udin koti. Eksokke. Joku enemmän Disney-juttuja tietävä voi kertoa. Winnie the Pooh ja viimeisenä Mr. Litvak foilina. Boo. Sitten on vielä viimeinen boosteri. Nyt täältä jotain Big Hero 6 tai Lilo ja Stitch-korttia kelpais. Dawson, Rafiki, Skullrock, Prince Naveen, Kakamora, Jumbo Pop, Scrump. Mikä tän suomenkielinen nimi on? Scrump. Siis onks tää vaan joku molla vai miksikä Lilo kutsuu tätä suomeksi? Kun toi Scrump kuulostaa tosi oudolta nimeltä. Prince Philip, Microbot, tää ainakin tulee mun Big Hero 6 pakkaan. Energy Blast ja Captain Amelia. Ja viimeisenä, olisiko tää nyt joku sellainen kiva tohon mun Big Hero 6 pakkaan tai Lilo ja Stitch pakkaan? Joku Stitch olisi kiva. Viimeinen veto on sellainen kuin Outcast. No, okei, tää tulee mun tohon Big Hero 6 pakkaan kyllä, vaikka ei nyt ehkä ollut mikään niinkun superihmeellinen kortti. Jees, hei, uusi Lorcana-setti on täällä, ja siis tää on oikeesti varmaan yksi mun lempparin Lorcana-seteistä, mitä on tähän mennessä vielä tullut. Niin paljon hienoja kortteja, ja mä arvostan sitä ihan sikana, että Big Hero 6 on nytten oikeasti korteissakin. Hihi, siitä mun pakasta tulee niin hieno. Mä ootan vaan, että mä pääsen pelaamaan sitä, mutta mä tarvin ensin ihan sikana kortteja siihen. Iso kiitos Korttistopille tämän videon sponsoroimisesta. Suuntaa ihmeessä osoitteeseen www.korttisto.fi ja käytä koodia ruudukko5, niin saat alennusta 5% sun jokaisesta tilauksesta. Me nähdään sitten seuraavalla videolla, joka tulee tässä joskus tulevaisuudessa. Tää on mun puolesta tässä, joten moro!